Mä oon Niklas Maisi, viljelen tässä Nurmijärven Palojoella kasvinviljelytilaa. Reilu 100 hehtaaria on tässä viljelyksellä. Kasvilajeja, mitä tässä on viljelyksellä, niin on syysrapsia, kuminaa, syysvehnää, ohraa jonkun verran. Isän kanssa tehtiin tässä 2 vuotta sitten sukupolvenvaihdos tässä meidän tilalla. Isä on tässä mulla vielä hommissa. Ajatus on tässä itsellä painottaa mahdollisimman paljon syyskasveja ja aktiivisesti kehittää tilaa eteenpäin. Mielessä on jonkun verran kanssa tällainen niin kuin jollain tavalla halu saada kiertoon nurmikasveja. No itselle syyskasveja viljeltäessä on tärkeää, että se maan rakenne on hyvässä kunnossa. Ja se tarkoittaa, että se pH pitää olla hyvällä tasolla, ojitukset on tehty hyvin ja että se vesi ei niin kuin seisoisi siellä pellolla. Tällä tavalla yrittää niin kuin varmistaa sitä, että ne kasvit talvehtii siellä paremmin, lähtee syksyllä paremmin itämään. Ja itse huomannut sellaisen asian, että monilla viljelijät, varsinkin kun eläkeikä lähestyy, niin niitä investointeja ei tehdä niin paljon ja ei pidetä huolta niin välttämättä siitä maan kasvukunnosta. Meidänkin tilalla niin isällä jäänyt ne kalkitukset aika vähälle ja pH on meidänkin tilalla laskenut aika paljon monilla peltolohkoilla, niin itsekin tässä semmoinen 30 hehtaaria tullut yhteensä kalkittua tässä parin vuoden aikana. Monia investointeja, kun suunnitellaan, oli se sitten joku rakennus tai maanparannusaine, niin tärkeää on mun mielestä se, että niitä suunnittelee jo hyvissä ajoin. Mäkin yritän tässä useita vuosia etukäteen suunnitella ja miettiä, että missä vaiheessa mä haluan mihinkin laittaa rahaa kiinni. Itselle oikeastaan on tosi tärkeää, että se kalkitus tapahtuu joko sänkikalkituksella, jos on kuivalla säällä, kuiva sää pellolla, niin ihan siis sänkikalkitus on hyvä vaihtoehto, mutta sitten talvellakin ollaan kalkittu ihan niin kuin, kun on hyvä pakkanen ja routa maassa, niin silloinkin voi sen kalkituksen hyvin tehdä. Nordkalkin kanssa yhteistyö on toiminut tosi hyvin ja tuotteet on ollut tosi hyviä. Ja tässä meilläkin Nurmijärvellä niin ikävalko on yleensä levittänyt kaikki kalkit sitten. On se ollut sitten sänki tai talvilevitys hangelle, niin aina ollaan saanut kalkit sovitun aikataulun mukaisesti. Mä uskon, että syyskasvien ja erikoiskasvien viljely lisääntyy tulevaisuudessa. Ja silloin se kalkituksen merkitys mun mielestä korostuu. Jos maassa on hyvä pH ja se maarakenne on hyvä, niin silloin kasvit pystyy hyödyntämään paljon tehokkaammin kaikki ne tuotantopanokset siellä pellolla.